Sitten kulttuuria. Kuvataiteilija Aurora Reinhardt hätkähdyttää teoksilla, joiden kuvasto on pornografiasta tuttua. Taiteilija haluaa osoittaa, millaisen naiskuvan keskellä me elämme. Reinhardtin ylihuomenna avautuvan näyttelyn ikäsuositus on K16. Kuvataiteilija Aurora Reinhardt on aina ollut kiinnostunut siitä, miten sukupuolta esitetään. Hänen uusimmat teoksensa tutkivat kliseistä naiskuvaa, sitä pornoteollisuudesta tuttua, blondattua, leikeltyä ja isorintaista naista. Että näissä on niinku tällainen tosi objektinomainen nainen, mutta sitten kun sä katsot lähemmin, tai et, ne on kuitenkin tosi jollain tapaa määrätietoisia ne hahmot ja ehkä jopa hyökkääviä, ne niinku kattoo sua tosi suoraan. Teoksia suunnitellessaan taiteilija on ajatellut miehen katsetta. Tarkoitus on ollut herättää miesten mielenkiinto ja saada heidät lopulta säpsähtämään. Mutta sitten kun katsot sitä lähemmistä kuvaa, niin sitten siinä tulee sellainen, että mitä, kun sä näet, että tuolla silmäreistä kattookin joku ihminen sen maskin takaa, että se ei olekaan vaan se tollainen niinku ideaali, jonkun leikellyn ideaalinaisen niinku kuva, vaan se on joku muu. Et se on vähän pelottava se fiilis ehkä. Teokset ovat esillä helsinkiläisessä Zetterbergin galleriassa näyttelyssä, joka avautuu torstaina. Mukana on myös 3D-tekniikalla tulostettuja pienoisveistoksia. Taiteilija on itse oma mallinsa kaikissa töissään. Nämä on kaikki itse asiassa taidehistoriallisia viittauksia. Eli mä oon tässä niinku samaan aikaan se heroinen taiteilija ja samaan aikaan se vaan se malli, joka on joku kasvoton nainen. Tässä mä istun tollasen NS-taideteoslaatikon päällä. Mä oon tavallaan sen se on jotenkin mun vallan symboli. Reinhardtin näyttelyllä on ikäraja. Sitä suositellaan yli 16-vuotiaille. Yksi sellainen keräilijä se just sanoi mulle, miksi sä haluat sokerata, miksi sä teet. En mä halua sokerata sinänsä, mutta totta kai mä haluan myös, niin kun, kyllä taiteen pitää pystyä herättämään jotain tunteita, voimakkaitakin.